nuorena piirsin paljon linja-autoja ja varmaan mummeilla on Slovakiassa vielä niitä piirustukset täynnä, mutta kyllä mukavat bussikuskin jätti aika unohtumattoman vaikutukseen. Et se oli kyllä varmaan ennen jalkapalloilijan uraa, ennen sitä niin oli mun unelmaamat. Enemmän mä pelaan mun pallien kanssa, kun vahailen niitä, että palli on parempi. Turussa on kuitenkin se palli, niin sille se ei vedä vertoja, mutta ei siis. Hieno paikka asua, vaikkakin kiviä sun muita ei tule niin paljon löydettyä. Nuorena sillä ei ole mitään väliä. Se oli niin kiva, että siinä niin nuoltiin haavat sun muut, mitä siitä tuli. Hallihousut oli hyvä suoja. Niitä ei monesti enää tule vastaan. Ne jää varmaan sille hiekkakausiajalle. Myöskin Intersportin myynnit varmaan romahti, kun kumirouheet alkoi tulemaan. Pelipäivänä varmasti kaikkea 3 ja 10 välillä. Kyllä siellä ajatukset karkailee. Portugali vastaan tuli jossain vaiheessa mietitty, että milloin niin se perhe tulikaan Suomeen ja milloin oli ne lennot kaikki varattu. Ja, ei siis ne ajatukset riistäytyy välillä, mutta sitten kun pitää painaa se aktiivisuusnappi päälle, niin sitten ne unohtuu. Mutta se on semmoista tasapainoilua mielen kanssa. Mä tuossa aiemmin totesin, että mä yleensä nautin hetkestä ja mä yritän vältellä puhelimen käyttäjä ihan loppuun asti. Avopuolisella laitan viestiä, mutta ei niin kuin sit voitetaan tai hävitään, niin sitten nautetaan jätkien kanssa siitä hetkessä ja eletään hetkessä, että mä yritän tosiaan olla tuon antipuhelinsoturi. Niin, sen tiedä, siis välillä ei yksikään bussi tuntu riittävä, että sen tarvitsisi olla varmaan joku kaksikerroksinen Lontoon bussi, mutta en mä osaa vastata mitään järkevää tää. No jos on tylsä, niin se on jollain tavalla myöskin helppoa, eikö se sitten ole niin? Mä kattelen 10 kiloa ekstra kamaa maalivahtina lätkässä ja kiekot tulee kovempaa kuin jalkapallo, niin en mä kyllä sinnekään hommiin laittaisi omaa lastani. Ehkä me pysyt. Molemmat perheet pysyy jatkossa omissa lajeissaan. Lätkäveskarit on vielä hullumpia. Ehkä käsipalloveskarit vielä enemmän hullumpia kuin me molemmat, mutta kyllä siellä ajan saa kulumaan jalkapallomaalissa. Omanlaatuisin. Outo ehkä ei outo ole, mutta mä oon omalla tavalla turkulaistavalla omalaatuinen, mutta kyllä toi Jorosen Jesse on kanssa ihan. Se on aika omassa kulmaksessaan kanssa, mitä omalaatuisuuteen tulee. Meidän kädet suojelee koko joukkuetta ja välillä joskus jopa koko seuraa ja konsernia, että miten että meillä on aika iso mahti kuitenkin ja totta kai maalisylkijöitä on paljon, ne varmaan mediaalisesti ja huomiollisesti on isoimpia tähtiä, mutta siinä mielessä yhtä tärkeä rooli on mun mielestä maalivahdilla, että aika harvoissa joukkueissa näkee, että maalivahti on parhaiten palkattu pelaaja, että näkisin mielellä, että se olisi niin, mutta mun mielestä mä oon tietenkin puolueellinen puhumaan asiasta. Mä oon varmaan aina ollut rehellinen itselleni ja mitä mä osaan ja mitä mä en osaa. Ja olen aina ollut valmis oppimaan, että varmaan avoimuus. Mitä helvettä? Silloin kun saatiin ruvettiin saamaan seuralta kamoja, että ei tarvinnut enää himasta käsin ottaa sitä alupaitaa ja lämpöpaitaa alle. Ne oli ihan niinku made in Slovakia ne paidat. Nyt ei tarvitse peitellä enää, silloin ei ollut lihaksi nimeksikään, nyt ehkä ei se ole sen takia, mutta se on ihan pelkästään liikkuvuuden takia, että mä
tykkään ne tiukat olupaitat rajoittaa mun mielestä liikkumista vähän liikaa, niin aina kun vaan mahdollista. Et tosi harvassa on ne matsit, kun pitää laittaa pitkää paitaa tai pitkää olupaitaa. Viimeksi taisi olla Pohjois-Irlanti vastaan, kun oli -8. Ne hanskat on yksi juttu, mutta totta kai ne kädet on se taikasova, mikä siellä sitten tekee niitä duunia. Et kyllä se on mielekkäämpää pelata hanskoilla. Et katsotaan, jos se hetki vielä siunautuu, että mennään ilman hanskoja, mutta tuskinpa. No toivottavasti nyt on 10 toimivaa jäljellä, että haluaisin vielä varmaan siinäkin iässä jonkunnäköistä urheilua harrastaa, että mitä enemmän se on mielestä parempi, ja ei ole 65 ikävuotta taulussa, mutta 35 lähestyy, niin vielä ollaan ihan hengissä 10 kappaletta. Kyllä niitäkin ilman pärjäs, mutta kyllä se on mukavampaa ottaa palloja niillä kiinni, ja mulla on ollut sama Uusportin sponsori päivästä yksi melkein, että kun mä ulkomaille lähdin ja ei ole mitään sormia mennyt poikki, hommat on kulkenut, niin niillä samalla vieläkin vedetään ja tullaan vetämään varmaan koko loppuura. Tilanteen mukaan, jos en mä nyt mitään saatana uunivuokaa meidän vaan käsineet ottamaan. Yeah. Silloin niin mä en ota Uusportin sieltä uunista pois, että varmaan se foomi vähän varmaan sulaisi, mutta patalaput, ne on varmaan enemmän vielä kädessä kuin jalkapallohanskat. Eikö ne ollut vähän tämän väriset, mitkä Kiralilla oli, en mä tiedä näkeekö kameraa, mutta ei tule kyllä tapahtua. Varmaan joskus nuorempana vedettiinkin, että ne oli sitä samaa kaulasuojusaikaa, että silloin vedettiin kyllä kollegessakin. Ne ajat on nähty, ei toiminut mulle. Molemmat perustelee asian tarpeeksi hyvin, että mä pystyn hyväksyä asiat. Tää on väärä informaatio. Ei se ollut humppa perkelettä. Et sit mä varmaan, kun se ei mennyt ihan nafti, se oli ufta. Ja sit kun mä en ihan saanut sitä, mä en vieläkään, mun pitää parantaa sitä huudattamista. Et sit tuli varmaan perkele ihan sen mun äkkipikaisuuden takia, kun ei homma sujunut. Toivottavasti ei kenenkään. Ei mun radiokasvua kannattaa tuoda yhtään mihinkään. Säästäkää musteenne ja rahanne. Ennen se saattoi tuntua, mutta ei nykyään sen ottaa osana työtä ja osana sitä kokemusta, mitä jalkapallo on. Ja ei jalkapallokaan ihan malliesimerkki, ja niin ihmiset, ketä siellä päätössä huutelee, on siitä, mitä me parhaillaan pystytään olemaan ihmiskuntana, mutta mulla ei ole ikinä mitään henkilökohtaisuuksia siinä mielessä solvattu tai huuteltu tai uhkailtu, että olisi pitänyt juhtua ja ryhtyä jatkotoimia. Mun mielestä on ihan hauska vaan kuunnella, että ne ihmiset luulee, että se tekee muuhun jonkun vaikutuksen, negatiivisen vaikutuksen, ne luulee, että ne saa mut pelaamaan huonommin, mutta asia ei ole näin. Varmaan tamponi. Joka toinen kerta, että kyllä niinku välillä on enemmän mielokivutusrikkaita kuin yleensä, mutta en mä nyt. Perheenjäseni on tietenkin solvattu ja näin, mutta ei siis niinku. En mä ymmärrä, että kuin. Mikä se sanois, kuin epätasapainoinen voisi olla, että se jotain aiheuttaisi mussa, vaikka mun äitiä solvattaisi. Ei se. Meillä on perheessä kaikki hyvin, kaikki on terveinä, niin ehkä se on se lähtökohta. Mä tiedän, että monissa muissa on herkempiä kohtia, mutta ei. En muista nyt yhtä solvausta, mikä olisi ollut jotenkin hauskempi kuin muut, mutta on niitä tullut. Ja mun mielestä Lautanin säilyi koko juhlien aika puhtana. Mulla oli se itse asiassa vastuulla siinä paraatissa, että se oli aika tiukasti mun handuissa, vaikka monet sitä yritti likaisilla sormillaan kosketella, niin ehkä ne tiskauksen jumalat sit soi mulle tämän kunnian pitää sitä huolta.
mä sanoin, se oli mun vastuulla. Siitä oli vaikea juoda edes olutta, että se kupin pokaali oli vähän kätevämpi siihen. Että oli meillä jotain purilaisia siinä paraatin matkalla, mutta ei tippunut majoneesia eikä mitään, että mä pidin siitä huolen. Ei tuommoista kautta pelaa ilman, että pelaajat osaa jalkapalloa pelata ja laatua löytyy, mutta luonteet ja harmoniat kohtaiset kyllä siis päivittäinen joukkuehenki ja päivittäinen tekeminen on ollut se menestyksen salaisuus. Et ei ole missään niin kuin mun matkalla ja seikkailuilla noin intensiivisesti vedetty yhteen hiilen. Et se on enemmänkin se kuin mikä muu on mun mielestä se kuvaavin asia sanomaan, että tämä oli se meidän salaisuus. Et Alonso sen meihin tartutti, että tuolla tasolla se varmaan on ollut siellä huippujoukkueessa. Nyt me voidaan varmaan kutsua itseämme huippujoukkueeksi nimenomaan ton takia, että se päivittäin tekeminen on ollut niin korkealla tasolla ja toisten kunnioittaminen. Varmaan kyllä mä tunnen itseäni olevan yksi heistä. Et ei se, siis, mä tykkään lajista yhtä paljon kuin he ja yritän välittää sitä, että mä saan olla tässä ja mä olisin yhtä hyvin ollut tuolla. Et toivottavasti ne ehkä jotain kautta pystyy elämään niitä hetkiä munkin kautta. Ja ei siis, mun mielestä ne on enemmän kuin tärkeitä koko tälle jalkapallo infrastruktuurille ja mikä se sana? Mun piti sanoa yksi hieno sana. Ekosysteemille. Leverkusen on yksi parhaita seuraa peilaamaan niitä, että monet kehuu tunnelmaa erittäin perheystävälliseksi, mutta myöskin ne ultrat löytyy sieltä ja ne tekee sen homman varmaan paremmin kuin monet muut saksalaisjoukkueet ja sen takia osaltaan myöskin se salattilautainen vieti sinne niin, että se oli hetki meille kaikille, mistä pitää olla ylpeä ja ei siis erittäin perheystävällinen seura, mutta kaikille löytyy oma paikkansa Leverkusenissa. Kannattaako vai? Ei kannata. Saattaisi mennä Narvoin, mä luulen. Meistä monet asuu esimerkiksi Leverkusenin pelaajat asuu 50-50. Mä en ole Düsseldorfin miehiä lentokentän takia. Sieltä pääsee suoraan lennolla Suomeen, mutta ne, ketä asuu Kölnissä, niin se viha ylittäisi vahingon korvaus arvonkin. Et jos olisi Jeremy Frimpong Leverkusen, niin ei varmaan auto selviäisi parikaan päivää ilman narmuttamatta. Okei, ehkä mä kiroilen enemmän kuin keskiverto suomalainen, mutta aika normaalilla tasolla se mun mielestäni on. Ja mä yritän olla niin autenttinen kuin mä pystyn, että toki jalkapallo ja mikrofonit ja TV-kamerat on vähän supistanut sitä mun filtteriä, mutta ei siis väline purkaukset ja tunteet kuuluu asiaan. Ja se on Lukas Radetski ja taatto on Lukas Radetski, niin en mä tahallaan kiroile, mutta se tulee automaattisesti. Näköjään sillä oli jotain vaikutusta, että jonkun jäljen se jätti, että ehkä voi olla, että mä olisin ollut korkeammalle, että ehkä se kiroilu siitä tiputti mua, että kannattaa kysyä ESPN, mutta en tiedä, onko se oikea arvioima, kuuluuko mä top 10 vai top 100, mutta ihan kiva oli olla siinä listalla. Se on aika paljon siitä ympäristöstä riippuvaa, että täällä, tossa kun dartsi heiteltiin, niin kyllä Suomea tuli ja sitten ollaan Saksassa kopissa heittelemässä dartsia tai englanninkielisessä ESPN-haastattelussa, niin se sana taisi olla fucking, mikä mun mielestä ei ollut niin paha, koska I'm so fucking proud of the boys tai we were all season long fucking amazing. Se tulee vaan siinä tunteen vallassa, että se tulee aina sillä kielellä, missä ollaan. Jääkaappi. Täynnä virvokkeita, varmaan sen verran koukas televisio, että pystyisi katselemaan mitä tahansa urheilua ja sun muuta. Varmaan mä en ole pleikkarimiehiä, mutta et sekin varmaan kytkettäisiin siihen. Ja biljardipöytä, se on ollut iso haave.
ensinnäkin pitäisi löytää talo ja tontti, mihin kaikki mahtuisi. Kymppi on tylsin vai? Kyllä mä aika solidi kutonen on. En mä tiedä, onks mä niin mielelläni kuin kaveri. Mä satun vaan tekee julkistyötä ihan. Ja satun olemaan siinä ihan suht kelvollinen. Ja sit varmaan se on musta tehnyt mielenkiintoisemman henkilön kuin mitä mä oikeesti oon. Et kyllä mä aika. Lopeluksi mä haluan olla yhtä paljon tutkaalla kuin monet muutkin sielunveljet Suomesta. Et se varmaan yhdistää meitä kaikkia. Et ei. Se huomion keskipisteenä oleminen ja tarinoiden kertominen ei ole ihan oma juttu, vaikkakin se sujuu, mutta ei se mitenkään mulle ole tärkeetä, mutta ihan perus normaali turkulainen mies minä olen. Solidi kutonen. Nyt on useampi niitä hetkiä. Heti kun saa kotiove lyöty kiinni ja on se sit leikkiminen tyttären kanssa tai lähinnä se kotona oleminen. Et siinä on kuuluu eri aktiviteetti. Jos perhe ei satu ole kotona, niin sit lyö YouTuben päälle, katso jotain dokumentteja tai kuka tietää mitä asioita. Et saa olla itse rauhassa omassa maailmassaan ja kuunnella hyvää musiikkia. Niin kyllä ne on ne hetket, missä on kaikkein parasta olla. No kun tässäkin on niin monta edoksia, reality tai onko pienen, me katsottiin Amazing Racea meidän äidin kanssa, se oli aina semmoinen suosikki. Nyt paukku ara juuri, toivottavasti ei tule sieltä ensimmäisenä kotiin, että se olis yksi unelma. Kokee ehkä sekin sarja joskus uran jälkeen, laitetaan nyt CV sinne suuntaan menemään ja ei siis. Realiteista ehkä toi ja mistäköhän mä tykkäsin eniten. Mä varmaan mulla on monesti kysytty, mutta näissä hetkissä aina unohtaa se. Tähän pitäisi tulla valmistautuneena. Prince of Bel-Air. Sitä mä yleensä tykkään katsoa monenkin otteeseen. Se on aina hyvä sarja nukahtaa. Vaikka onkin nähnyt 5-6 kertaa, niin laittaa pyörimään ja torkahtaa sitten siihen. Ajaisin varmaan bussia. Monessakin, ketä meistä on täyden. Siis, ehkä tässä kohtaa pystyy antaa ooden kaikille niille työmiehille, naisille, mitä harrastaa. On sit putkimies tai linja-autokuljettaja. Kaikki me tarvitaan toisiamme. Ja ei ole elämäntilanne, ei ole tilannetta, missä kukaan meistä olisi joka tilanteessa itse varmaa. Et on niitä eri monitilanteita ja uudessa kokemattomassa tilanteessa jokainen meistä kaipaa ohjeita. Et mä en tiedä, mä oon puolet elämästä varmaan enemmän viettänyt hanskat kädessä jossain muodossa, niin siellä mä ehkä pystyn kuvailemaan ja kutsumaan itseäni itsevarmaksi, että siellä mä en ei mitään ohjeita enää tarvi ja samalla myöskään epäilyksiä kuunnella. Sijoitusvinkki vai? Mä tykkään osinkokoneista. Varmaan kun mä oon väsynyt ja ei oo saanut nukuttua hyvin. Uni on mulle tärkeetä, että huono nukutun yön jälkeen pitäisi ruveta järjestelemään jotain asioita ja sit saattaa ne kirosanat vähän yleistyä vielä siitä haastattelumoodista. Et ehkä se on semmonen, että ärtysä, vähän nukkunut lukehradetski, sitä ei kannata välttämättä kohdata. Mut sekin kyllä toimii tietyllä autopilotitasolla, että kyllä mä jossain julkisesti mentäis, mut ehkä 4 seinän sisällä ei mua kannattaisi sit avata. Ei mennä. Se on Kärsämäen puolella, se on kielletty oloin mulle. Ei ollut Tinderin kautta, Instagramin kautta oli. Okei, koko suhdetta ja perheen luomista ei voi virtuaalisessa maailmassa tapahtua, että kyllä mä varmaan joitakin oikeita asioita ihan kasvokkaikin on sanonut. Ei olla vielä oltu, tytär on sen verran nuori. Katsotaan, se on iso testi.
Ei ole vielä, ei ole edes ruvettu niihin hommiin, että vielä olla ihmetysvaiheessa. Röyhtäisyyt onnistuu, sen kikan mä osaan. Joo. Kiitos rakkaan avupuolisen niin erittäin hyvin. Se on, meillä on järjestely ainakin ennen matsia semmoinen, että mä nukuisin vierashuoneessa, että se riittää mulle. Ja nyt tosiaan kun se, no en mä tiedä mihin vauvalehteen tai seuraan tää nyt menee, mutta niin ei siis imetysvaiheessa, niin miehen rooli on aika, että mun näistä ei tule mitään oikein ravintoa. Tule, kyllä mä sillä höpöttelen. Toivottavasti samanlaisen Turun murteella kuin minä. Sitähän tulee olemaan jo. Kaksoiskansalainen ja toivottavasti monikielinen. Ja saa tehdä tulevaisuudessa mitä haluaa. Kyllä mä tennismailasi yritän jo lyödä käteen. Korostan, saa tehdä mitä haluaa, mutta hyvä tennispartneri tulevaisuudessa olisi mullekin käytännöllinen juttu. Ei kai. Mut tennis olisi ihan mukava lai kokeilla. Ei ole kyllä sen nimistä mestaa, mutta siellä on kyllä myöskin, voi harrastaa kyseistä lajia monissa kaupungin tarjoamissa paikoissa. Iso ja ylpeä, että kaikki ydinperhe asuu ainoastaan Suomessa ja nyt mennään kesällä sinne moikkaamaan ja näyttämään pientä tytärtä eka kerran, että mummeille ja serkuille ja sedille. Että iso merkitys ja ihan hyvä turkulainen twisti saatiin syntyperäisen slovakialaismiehelle, että kyllä se varmaan muokannut johonkin suuntaan ja tämmöinen mä olen, että ehkä slovakiankin ansiosta. No enemmän kuin normi mielenkiinnolla, että aina tunnen monia pelaajia, on pelannut monia pelaajia vastaan ja jollain tavalla toinen kotimaa, että jos me ei olla siellä, niin varmasti heidän pelejään ja heitä myöskin kannattaa enemmän kuin muita joukkoita. Unelma on ehkä väärä sana, mutta se olisi hieno niin tavallaan se ympyrä sulkea, minkä alun mä sain TPS:stä ja millaisen uran ja seikkailun se on mulle luonut ja saanut aikaa, niin se olisi hieno lopettaa, mutta unelmaa ei voi kontrolloida asioita, mitä tässä elämässä tapahtuu ja tämä on sitä nykyhetkessä elämässä. Jos se suodaan ja on oikeassa kohdassa ja perhe on myöskin mukana matkassa, niin silloin se on vielä mahdollista.